Joo, tässä taas. Afganistanin tilanne tuo minulle mieleen erään kohtauksen elokuvasta Seitsemän samuraita. Siinä rosvojoukot niin kuin tuli keväällä niin kuin jonkun kylän lähelle. Siellä ne keskusteli hetki, että mitäs me tehdään, ryöstetäänkö paikka. Ne sanoi, että ei voida, koska niillä ei ole mitään ruokaa vielä. Tullaan loppukesästä, kun ne on kaikki niin kuin kerännyt ruoan ja niin päin pois. Ja sinne lähti. Kyläläinen oli kumminkin lähellä, kuuli ja kertoi kylässä, mitä tapahtuu. Ja ne sitten koitti keksiä, että mitä tehdään ja päätti, että hei, me tarvitaan puolustajia. Ne löysi sitten Seitsemän samuraita auttamaan. Hyvä leffa, kannattaa katsoa. Mulle tulee vähän sama tunnelma, tosin Afganistanin tilanteesta. Tosin varmaan vailla sitä hyvää loppua. Afganistanissa, kun Taliban nousi valtaan, se tietenkin lupasi kaikille hienoja lupauksia siinä, että nyt kun tämä islamilainen emiraatti, Afganistanin islamistinen emiraatti pystytettäisiin, niin tässä tulisi hyvä, että kaikilla olisi paratiisi sinänsä, kaikilla muilla menisi huonosti ja me niin kuin jatketaan eteenpäin ja kaikki on hyvin. Nyt Talibanin rivijäsenet, ne on nälkäisiä, ärtyneitä ja aseistautuneita. Tässähän on hieman Suomenkin uutisissa siitä, miten kidnappaukset ja kiristys on esimerkiksi pääkaupungin Kabulissa arkea sinänsä. Kidnappaus maksaa 1700 euroa ja henkilön tappaminen siinä 4300 euroa. Kai nämä hinnat on niin kuin markkinakelpoisia siellä siinä maassa. Eli nämä rivijäsenet niin kuin ryöstelee ja tuhoaa niin kuin tässä vaiheessa kaikkia. Ja Taliban ei pysty estämään sitä, koska ne on osa sitä tässä vaiheessa. Ja nämä keskittyy sisäiseen valtataisteluunsa aika isossa osassa. Tämä on seuraus. Taliban, niin kuin yleensäkin kaikki puolueet, jotka haluaa nousta valtaan, niin teki lupauksia, joita se ei pysty pitämään. Tietenkin oikeasti niin kuin havaittiin, tämä edellinen hallinto pysyi pystyssä, vaan 75% tuli ulkomailta se rahoitus. Se ei oikeasti pystynyt maksamaan edes sinänsä. Sen lisäksi se teki oikeasti aika karmeita asioita. Täysin korruptoitunut ja turmeltunut sinänsä. Yksi niistä karmeista asioista, jota Taliban itse asiassa vastusti, oli niin sanottu, mikä Suomessakin oli sellainen dokumentti vuosia sitten. Silminnäkijän tanssipojat, jossa alaikäisiä lapsia, poikia otettiin niin kuin sinänsä ja hyväksikäytettäväksi. Tätä Taliban vastusti itse asiassa ja pistää näitä ihmisiä vastuuseen. Sitä paitsi miettii, että ne miehet, jotka pakenee sinänsä Afganistanista nyttenen pelkääkseni niin kuin mahdollista kostoa, koska tällaisen hyväksikäytön uhrit, sitten kun ne kasvoi aikuiset, ne oli heitetty pihalle tietysti hyvissä ajoin ennen, niille tarjotaan mahdollisuutta kostaa. Varmasti tarttuivat moni siihen. Ne, jotka on jo traumaatunut pysyvästi sinänsä. Tietysti ne haluaa löytää ne hyväksikäyttäjänsä ja nyt ne on aseistautuneet. Ei ihmekään, että sieltä vähän karataan. Maa polttaa kovasti osa Afganistanin entisistä hallitsijoista. Mutta tämä tilanne on kumminkin. Talibanilla on jotain tiettyjä asioista, mistä se ei halua luopua, mutta se haluaa sen rahoituksen, että se pysyisi pystyssä ja pystyisi estämään nälähdän. Yhdestä asiasta, mistä se joustaa, on kuulemaa homoseksuaalisuus, että se on rikos sinänsä, että en mä tiedä, kuolemantuomio sinänsä on edelleen voimassa ja lynkkausjoukot jatkaa. Mutta voisin sanoa, että se vahvistaa tätä, että emme niin kuin aja tätä vakavasti sinänsä. Emme tietenkään rankase, jos homo- ja seksuaalivähemmistöjä tapetaan sinänsä. Mutta me emme niin kuin virallisesti niin kuin tee mitään sille. No, saa nähdä, miten paljon tämä pitää paikkansa. Ja sitten naisten koulutus ynnä muu vastaava, voihan ne siitä vähän joustaa sinänsä ainakin jossain määrin. Mutta tietenkin huumekauppa, josta se saa tulonsa niin kuin sinänsä, niin no, tuskipa ne myöntää sitä tai edes lopettaa sitä. Se on liian hyvä tulonlähde, ainakin osalle niistä. Eli se tulee jatkumaan sinänsä. Mutta Talibanille, niin kuin on käynyt ilmi, tämä rikosaallot ja nälänhätä, se on nyt tulossa eteen tähän maahan. Ja niin kuin sanoin, miten nämä ympäröivät maat, pistääkö rajat kiinni, tarjotaanko ruoka-apua. Mutta niin kuin sanoin, millä ehdoilla. Talipa sanoi edelleen, että me tapetaan näitä seksuaalivähemmistöjä ja estetään naisten koulutusta ja eikä lopeteta huumekauppaa. Antakaa meille ruokaa ja rahaa, niin mitä me tarjotaan vastineeksi.
Niin, estetään nälänhätä sinänsä. Haluaako ihmiset oikeasti tätä tehdä? Tämä voi olla vähän vaikeampi kaupata tietyllä tavalla, mutta ehkä ne ympäröivät maat niin kuin alkaa huolestua, jos valtavaan, niin kuin, siellä on 40 miljoonaa ihmistä Afganistanissa, iso osa nuoria. Parikymmentä vuotta sitten oli vain 20 miljoonaa. Eli se on kaksinkertaistunut tässä parissa kymmenessä vuodessa. Miljoonat ihmiset oikeasti voisi yrittää lähteä niin kuin liikkeelle. Tietysti miten pitkälle ne pääsee, se on vähän eri juttu. Ihminen kestää se monta päivää 3-4 niin kuin syömättä. Ei kun, siis juomatta. 3-4 viikkoa syömättä taisi olla. Mutta vesikin voi olla vähän pulaa sieltä maassa. Mutta jos nämä ihmiset lähtee liikkeelle, voi olla rajoilla vähän tunkua. Ja nyt me ei enää puhuta pienistä määristä, vaan miljoonista. Ja lähinaapurit on takulla vähän huolissaan tästä tilanteesta. Mutta voihan olla, että ne ihmiset pääse, kun se on vuoristoinen maa, niin pois sieltä. Mutta niin kuin sanoin, millä ehdolla annat ruoka-apua, kun tiedät, että Taliban on mitä se on? Tässä tuleekin mielenkiintoinen tilanne. Mutta veikkaanpa, että Talibanin ongelmaksi tulee se oikeasti se, kun ne islamistit siellä, niin hei, miksei tästä tullutkaan paratiisia, missä rajat, rahat, mitä meille luvattiin, missä on hyvä omaisuus ja muita vastaava palveluita, turvallisuutta tai muuta ei ole. Joo, sitten toinen islamistiryhmä sanoi, ne on pettänyt islamiin, sen takia tämä ei ole toiminut, liity meihin, niin saavutat sen. Tai sitten voit kostaa myös sinänsä tästä petoksesta ja niin päin pois. Eikä se on oikeasti edessä sinänsä. Eli tässä nyt puhutaan vaan, että pieni kipinä tarvitaan aloittamaan levottomuudet. No, saa nähdä, minkälaiset levottomuudet alkaa. Luultavasti aika pahat tässä vaiheessa. Ja jos se maa ei saa ruoka-apua, niin on luultavaa, että puolet väestöstä kuolee talven aikana. Ja se on aika karu tilanne. Katsotaan, mihin menee. Toivon mukaan ei ainakaan siihen, mutta millä ehdolla ruoka-apua laitetaan eteenpäin. Katsotaan nyt. Pahemmaksihan se aina voi muuttua. Tässä kaikki. Jatko.